takki päällä nyt reippaasti. Ihan takuulla takki päälle. Mitä? No niin, hengitä. Sinä olet se aikuinen. Sinä olet se vessanpönttö paska. Särstää sua tahalla. Uhkaat, et haista päiväkodista. Et uhkaa. Sinä olet se aikuinen. Älä lähde siihen mukaan, mitä lapsi tekee. Äiti sanoo nyt ihan viimeisen kerran nätisti. Ole kiltti ja pue se takki, kun me ollaan myöhässä. Mielen kohta myöhässä. Kato nyt, säästää sua tahalla. Toi lapsi haluaa tehdä sut hulluks. Kato nyt ittees. Toi lapsi on tehnyt sus tollasen. Sä oot lihonu, sä et huolehdi itsestäs. Huolehdinhan. Kenen sä puhut? Laita se takki päälle nyt. Ei! Joo, tiedätkö mitä? Äiti ei haikkaa sua kuule päiväkodista sitten. Rosvot hakee sut sieltä kuule, syöttää koirille. Siinä onkin pikkasen vaikea sitten ruveta pukemaan takkia päälle, kun ihan koiran syömä semmonen nahka vaan roikkuu. Mä niin vihaan tätä mun elämää! Kaikki olisi niin paljon paremmin, kun mä en olisi synnyttänyt sua edes. Nythän sä oot valmis. Noni, lähetäs. Pitäisikö sun laittaa hame päälle? Voi perkele. 50 senttiä.